Jahas, hyvä herra, päivää vaan, minnekäs matka? Päivää. No tässä nyt ihan vaan kuljeskelen ja mietin, että mitä avaimia tässä taskussa oikein onkaan. Niin, minähän nimittäin huomaan sen, että teillähän on tuossa vaikka mitä ihan oikein auton avaimet ja kotiavaimet ja kaikkea, mitenkä siitä nyt noin paljon tuota. Ettekö te tiedä, hyvä herra, että ei niitä saa tuolla tavalla esillä pitää nykyään, se on hyvin vaarallista. No kappas, enpä tosiaan tajunnutkaan, että tämähän on nykyään vaarallista näin avaimet taskussa. Kiitos kun huomautitte. Korjataanpa tilanne heti. Niin, nimittäin niin se on sillä tavalla, että tuostahan voi tulla sakkoa tai ehkä vaikka jopa linnaa, mutta niin ei tuosta ihan vähällä selviä. Nuo on nimittäin erittäin vaarallisia esineitä, koska sähän voit vahingossa naarmuttaa noilla jonkun kaverin vaikka käsivartta, sen laittaa äkkiä piiloon sieltä, hyvä ihminen. No totta, hyvä huomio. Laitanpas nämä avaimet nyt saman tien piiloon, niin ei tuu vahingossakaan sotkettua kenenkään käsivartaa. Kiitokset varoituksesta. Hoidetaan homma turvallisesti. Niin, se on sillä tavalla, joo. Nimittäin niin sehän voisi periaatteessa olla vaikka tuo lompakkokin semmoinen juttu, katos, eikös niin, että no onneksi teillä ei ole sitä näkyvillä, nimittäin katos, sehän on myös vaarallinen juttu. Eikö se ole sillä tavalla, että sehän voisi pudota vaikka jonkun varpaille vai kuinka, niin, mutta nyt on nuo avaimet joka tapauksessa, mä luulen, että lähdetään myös kamarille selvittämään tämä asia. Aivan. Hyvä huomio sekin. Ei tosiaan ole lompakkoa näkyvissä ja onneksi ei senkään kanssa satu vahinkoja. Mut joo, hoidetaan ihmeessä tämä asia ihan asiallisesti ja lähdetään selvittämään tätä kammarille asti. Joo, nimittäin sehän on hyvä, että joku suostuu sentään yhteistyöhön. Ja jatkossa niin avaimet visusti pois näkyvistä, voi sentään. Nimittäin kyllä sakkoa tulee vähintään 1 000 euroa, ellei sitten 10 vuotta linnaa. Niin, mutta voi olla, että pääsette vähän vähemmällä. Katsotaan millä päällä tuomari sattuu olemaan, mutta nyt mennään. No kiitos kovasti yhteistyöstä ja jatkossa pidän varmasti avaimet visusti tiilossa. Ei tässä muuta kuin mennään niin kiltisti hoitamaan homma kuntoon, niin ei tuu enempää hämminkiä. Joo, se on nimittäin hyvä, ettei tarvitse kaivaa täältä esille mitään sen kummempia. Tässähän on kaiken näköistä rautaa ja pamppua ja muuta, mutta te olette niin hyvä kaveri, että oikein kevyt läpsähdys olalle tuosta, että hyvä, näin mennä. Se on hyvä, että joku tosiaankin on sentään näin paljon yhteistyössä. No niin, näin saadaan tämä kyllä kohta pois, mutta tosiaankin kuvettaannahan nyt vähintäänkin joudutte kaivamaan sitten joka tapauksessa tämän johdosta. No totta kai. Hoidetaan homma kunnialla loppuun asti. Ja kiitos vaan tuosta rohkaisusta. Eiköhän tää tästä selvitetä ihan hyvässä hengessä.